taas pelivuoro, hyvä haka huutaa kuoro. Hakan vuoro on taas näyttää taidot mestarin. Vastustaja tekee muurin, haka näyttää ken on suurin, siinä onkin. Tervetuloa Hakan Mustavalko TV:n videoottelu ennakkoon. Ennakoidaan täällä FC Hakan entisen kapteenin Mikkis Latosaaren kanssa huomista SJK-matsia, mikä pelataan siis Seinäjoella kello 18.00 alkaen. Moikka Mikkis ja tervetuloa tänne Hakan YouTube-kanavalle. Moro, kiitoksia. On mukava päästä tänne mukaan ottelua vähän ennakoimaan. Mä oon jonkun videon nähnyt, että sä oot aikaisemminkin kyllä ollut täällä Hakan YouTubessa, mutta se ei tainnut olla kauhean... Siitä on oltava jokunen vuosi kyllä aikaa, että ei äkkiä tuisi mieleen, että mitä asiaa on silloin koskenut, että onko ollut peli ennakkoon vai jälkimaininkeen vai mitä on ollut. Mutta. Mä en muista, siis YouTube tarjoaa sitä aina välillä, mulle se tulee, mutta mä en muista yhtään mikä sisältö on, mutta sulla on semmoinen kiva parta siinä. Se tarvii ilman muuta kaivaa tänään kyllä ja katsoa, että mitä siellä on viimeksi tullut höpistyä. Mutta höpistäis vähän, mitä sulle kuuluu nykyään. Sä lopetit 2017 Hakassa, niin mitä sen jälkeen on jalkapallon parissa ja muutenkin elämään mahtunut? No 2017 tosiaan jäi sitten tästä Hakan touhusta niin sanotusti pois ammattimaisesta pelailusta ja palloseppoihin siirryin silloin pelaa ja sitten houkuteltiin taas futsalin pariin. Vähän talvisin on sitten VFT mukana ollut futsalissa, mutta 4 kautta meni palloseppojen kanssa. Nyt on ensimmäinen kausi sitten, ettei ole jalkapalloa tullut potkittua ollenkaan, että on vähän muita hommia ollut tässä ja koittanut vähän perheen kanssa olla ja sitten toki nyt jalkapallo on muuten ollut kyllä vahvasti läsnä tässä, ettei siinä mitään valmennustouhuja on ollut, mutta jalkapallon lisäksi, niin kuin sanoin, niin vähän perhe-elämää koittanut tässä olla ja nautiskella siitä, että puoliso ja puolison pojan kanssa ensin ja sitten oma tytär syntyi 2019, niin sitten on niin kuin paketti ollut kasassa siitä asti. Niin semmoinen pikkujuttu mahtunut tähän näin. Niin. Kyllä, kyllä. Ja sitten tietysti noi siviilityöt alkoi sitten niin kuin tosissaan, että ne niin kuin myyntityötä on ollut nyt tässä viimeiset 4,5 vuotta sitten. Et vähän eri paikoissa, mutta nyt täällä Valkeakoskella sitten vanhan pelikaverin Markus Kolenderin alaisuudessa Glaslukkanilla. Niin se vaan, pelikaverit kun on pitänyt yhtä, niin sitten saattaa tälleen törmätä vielä sitten niin kuin peliuran jälkeen. Kyllä, kyllä. Samoissa kuvioissa. No milläs myyntityö on maistunut? Kyllähän se on ollut oma juttu tämä homma, että tuli opiskeltua alaa ja on ainakin nyt toistaiseksi vielä sellainen fiilis, että on ja oma homma. Niin ja tykkään olla ihmisten kanssa tekemisissä, niin kyllä se on itselle niin kuin se tärkeä juttu tuossa myyntihommassa. No niin. Sanoit, että nyt on ensimmäinen kesä, kun et pelaa futista, mutta onko niin kengät lopullisesti naulassa vai onko se vielä ilmassa se päätös? Ei kai ne nyt lopullisesti ole. Kyllä mä lupasin jo tuohon kortteliliigaan mennä pelaamaan se tässä, kun alkaa taas juhannuksen jälkeen pyöriin. Niin siihen mennään vähän fiilistelemään ja sitten katsoin, en mä ole mitään pois sulkenut, etteikö voisi jotain Aladivari-sarjoja pelata sitten, että katsotaan nyt vähän ottanut happea tässä ollut ja ihan kiva, kun ei ole niin sanotusti omaa aikataulua täyttänyt sitten sillä omalla pelaamisella, mikä on ollut hyvin vahvasti läsnä tässä viimeisimmät vuodet kyllä. Niin sanoit, että olet tosiaan valmennuksen pariin siirtynyt, jos mä oikein ymmärsin, niin 2012 syntyneet pojat, niin siellä valmentajana? Siellä valmentajana, joo. No milloin tämä alkoi ja miten sä sinne päädyit? Mä koitin vähän miettiä tuossa, että olisiko se ollut 4-5 vuotta sitten, että Leevi, eli meidän poika, niin se kiinnostui jalkapallosta ja mä sanoin, että kyllä mä voin valmentajan tulla, että jos haluat, että tuu, niin se on sanonut, että tuu vaan, että ja nyt on 10-vuotias sitten, niin aika sillain ajoissa ollaan kuitenkin aloitettu, että ollaan 5 vai 6-vuotiaana sitten. Hyppäs tosissaan, että kävi vähän aikaisemmin koittaa, mutta silloin ei vielä ihan napannut, kun oli sen verran pieni poika, mutta sitten innostui kovasti ja mä sitten kyllä minä valmennan sen, mitä kerkiä ja osaan, että nyt voisi tietysti vähän pyrkiä johonkin koulutuksiinkin menee jossain kohti. Että. Niin kai se jossain vaiheessa tulee eteen, kun pojat kasvaa. Kyllä, kyllä se ei se välttämättä enää se oma tietotaito riitä, vaikka vähän tietää sinne päin, että miten pitäisi tehdä, mutta se, että mitenkä niitä ohjata niitä poikia. Ja mennä hommassa eteenpäin ja kehittää oikeasti niitä niin kuin siellä nuorisoa, että enemmän niitä kuitenkin sitten kokemukset on
itsellä pelaaminen aikuisiällä, niin se on ihan eri asia sitten kuin valmentaa junioreita. Että. Mites muuten, kun ne kuitenkin on aika nuoria, niin tietääks ne kuka heidän valmentajansa on? Onko semmoinen idoli kumminkin siellä valmentajana? No kyllä sitä on havaittavissa, että osa ketkä on enemmän jalkapalloa seurannut ja innokkaita futisfaneja, niin osa on kerennyt käymäänkin jo katsomassa silloin aikanaan mun pelejä tässä Tehtiksellä. Mutta osallisessa tulee vielä tänä päivänäkin yllätyksenä, kun sanoin, että mä oon muuten pelannut tuossa Tehtiksellä ja niin edespäin, että ollut Hakan kapteenina ja semmoisia kivoja muistoja ollut, niin siinä on osa ihmeissään sitten jo kertonut, että on vähän ketä on maajoukkuessa nyt tällä hetkellä, niin on niidenkin kanssa päässyt joskus vähän pelaamaan ja olen samassa porukassa, niin se on ihan hieno kertoa kyllä. Ja siinä saas niin kuin varmaan luonnostaa sun teidän auktoriteetin välittömästi niissä. Joo, kyllä se huomaa, että osa sitten katsoo vähän eri lailla hetken päästä. Ja, mutta ei kyseenalaista. Ei kyseenalaista, joo, mutta kyllä hauskoja poikia mä tykkään siinä niiden kanssa touhuta. Meillä on huippuvalmennusporukka siinä, että vanhoja pelikavereita, multa se Jussi ja Heikkilän känä sitten on ollut niin kuin vetovastuussa. Sitten meitä on useampi enemmän apuvalmentamisroolissa sitten ukkeleita siinä, niin on ollut kyllä. Meillä on loistava porukka siinä, niin kiva touhat. No mites Hakajunioreissa ylipäätään, osaatko sanoa, että millainen sukupolvi tai millaisia sukupolvia siellä kasvaa sitten niin kuin FC Haka edustusta silmällä pitää? No kyllä, niin kuin sitä on tässä viime vuosina nähnyt, niin sanotaanko, että viimeisen 5-8 vuoden aikana niin kun ruvettiin panostamaan oikeasti tuohon junioritoimintaan, niin nyt pikkuhiljaa rupeaa ehkä sitten tulemaan noita omia junnuja taas ylöspäin. Ja niin kun ammattivalmentajia on koko ajan enemmän ja sitten ketkä on enemmän talkoa kautta harrastuspohjalta, niin heilläkin tuntuu olevan tosi kova tarve ja halu kehittää itteensä ja päästä sitten niin kun oikeasti valmentamaan ja kehittämään niitä poikia. Että kyllä tässä nyt mennään niin kun tosi kovaa eteenpäin. Ja pojat on tosi hyvissä käsissä kyllä tällä hetkellä. Ja vielä sitten, kun saadaan pysyä ne harrastuksen parissa, että se vaatii vielä sitten ihan siellä viime metreillä sen juuri vähän isomman panostuksen lajiin, että on mahdollista päästä Veikkausliigatason pelaajaksi. Se on tärkeää, että saadaan pysyä Valkeakoskella tai edes lähikunnissa, niin pystyttäisiin pitämään niitä pelureita mukana. Ja sitten jos ei ihan rahkeet tänne kentälle riitä, niin tuossa on aika hienoa työtä tehty Koskenpojissa ja nyt Haka Akatemiassa, joka otti sitten Palloseppojen kolmosen paikan, niin kyllähän sitä junioripolkua on pyritty tekemään monia vuosia. Nyt se on mun mielestä niin kuin enemmän vaan auennut tässä viimeisten vuosien aikana, mikä on tosi hyvä juttu. Jees, se on hieno kuulla. Mites sitten Hakan liigajoukkue, tämänhetkinen liigajoukkue, ennen kuin nämä uudet juniorit nousee sieltä, niin millainen joukkue Hakalla on tämän vuoden Veikkausliigassa? No, kyllähän sitä on ollut hieno seurata. Kun alkukaudesta katsoin, niin tosiaan joukkuehan todella nuori, vaikka siellä on sillä lailla kokeneita jätkiä, on ulkomailta tulleita, ulkomailla pelanneita. Mutta sitten niin kun, en tiedä mikä keski-ikä on joukkueessa, mutta niin kun, ei varmaan voi 25 ylitte olla. Et kyllä tosi nuori porukka on, että sehän varmasti on näkynyt kyllä tällä kaudella niin hyvässä kuin pahassa, mutta enemmän mä ainakin itse olen tykännyt siitä, että on nuori porukka ja sitten on uudistettu. Ja sitten tuossa on valmennus, Teme ja Ossi on aika hienosti saanut jätkiä pelaan. Että okei, vähän ollut välillä suvantovaihetta, mutta niitä tulee nuorella porukalla. Kuinka paljon muuten kerkeet seuraa Hakan otteita? No kyllä pääsääntöisesti joka pelin yritän katsoa, että pääsenkö Tehtikselle tai sitten ruudun kautta. Että, ja jos ei muuta, niin kyllä live-tulokset sitten aina ilmoittaa tuloksia. Mutta pyrkimys on joka peli kyllä seurata tavalla tai toisella. No sitten jos otetaan huomisesta ottelusta tosiaan kiinni. Tässä ei tainnut olla kuin 4 ottelua välissä. Täällä oli Haka SJK päätty 1-1 ja huomenna sitten Haka matka jo Seinäjoelle. Niin millainen ottelu siellä on odotettavissa? No sitä pohdin itsekseni, että kun huomista ennakoidaan, niin että kyllä se varmaan aika samanlainen matsi on, mikä täällä on. Että olin paikan päällä tässä Tehtiksellä katsomassa ja pelihän oli tasainen, että lukemat ei varmasti ollut suuntaan taikka toiseen niin kuin väärät, että Hakahan tasotti hienosti vielä niin kuin peli taisi päättyä siihen maaliin silloin, jos en ihan kyllä sen jälkeen pilli niin, niin mä kuvittelisin, että hyvin samankaltainen matsi, että kun mietitään SJK yllättävän vähän tehnyt maaleja, ei ole oikein mässäillyt
maaleilla ja sitten Hakalla taas on vähän niin kuin peräpää vuotanut, niin siinä on kaksi aika ääripää joukkuetta vastakkain. Et veikkaan, että tarkkaa peliä on luvassa jälleen kerran. Teme nosti esiin, että SJK on vaarallinen erikoistilanne joukkue, niin se ei tietysti Hakalle valitettavasti kauhean hyvä lähtökohta ole. Mutta... Joo, sitä on. On tuossa tullut katsottua matseja ja koosteita, niin hurjan paljon on omassa päässä soinut kyllä noissa erikoistilanteissa, mutta mä luotan siihen, että tuolla valmennusjohto on koittanut nyt tehdä jotain asian eteen ja sitten pidetään vaaralliset äijät pois maalintekopaikoilta. Että... Ja nyt tosiaan voitto alla ja sitten niin kuin maalejakin tuli Urakalla kolme osumaa IFK Mariehamnin verkkoon, niin siinä mielessä hyvät lähtökohdat. Just näin. Et sitten kun saadaan pidettyä vaikka nollat tai ihan maksimissa se yksi päästetään, okei, vierasmatsit on aina pahoja, Seinäjoki on paha paikka pelata, mutta sanotaanko näin, että kyllä sitten tosi vahvoillaan, kun on, Hakalla on nyt hyökkäyspää ollut niin hienossa formissa tässä tällä kaudella ja viime pelissäkin taas onnistumisia, niin kyllä me pitäisi pystyä 2 tai 3 tekemään. Nostetaan SJK:sta yksi pelaaja esiin. 2014 Hakassa Niko Markkula, kyllä, sun vanha pelikaveri, niin minkälaisia muistoja Markkulasta ja miten oot seurannut hänen uraansa? No miten? Marsu tuli silloin Hakaan ja tuntui ainakin, että heti alkoi meillä niin kuin synkkaan keskenään, että voisi sanoa, että niin kuin ystävystyttiin sen kauden aikana ja kauden päätteeksi jopa lähdettiin sitten yhteiselle etelän lomalle Kauppisen Viki ja Laasin Rallan kanssa, mutta ehkä siitä retkestä nyt ei tässä kohtia kerrota sen enempää, mutta se voi kuvastaa niin kuin meidän suhdetta sillä tavalla, että vaikka me ei tosiaan pelattu kuin se kausi yhdessä, niin sitten niin kerettiin tutustuun toisiin ja ystävystyyn ja lähdettiin reissaan. Mutta nyt ollaan viime vuosina sitten vähemmän oltu yhteydessä, että, mutta ollut kyllä sillä lailla hieno nähdä Marsun uraa tuossa noin, että Jyväskylään palasi sitten takaisin ja Interin kautta SJK:hon, että toki on ollut tosi vaikeita kausia, loukkaantumisia paljon, että olen kyllä niin kuin seurannut niin kuin monia muitakin pelikavereita, mutta niin kuin Marsun otteet toki tullut seurattua sen takia, että on useasti ollut sitten otsikoissa, että jotain ikävä kyllä sattunut, mutta niin kuin parhaimpana päivänä hän on mies, voisi sanoa, että mies on liigan parhaimpia laitakoneita kyllä, pakin taikka laiturin roolissa, että vaarallinen pelaaja. No toivottavasti huomenna ei ole se paras päivä. Näinpä. No oppuun vielä, haluatko heittää tulosveikkauksen? No mä sanoin äsken, että Haka pystyy sen 2 tai 3 tekemään, mutta juhannukseen on kiva lähteä voittoalla ja nollapelillä, niin 0-1. Tiukka 0-1. Tiukka voitto ja sitten toivottavasti jätkillä on juhannusvapaa. Eli vastoin kaikkia tuota sun alkuperäistä analyysiä, niin tiukka 0-1. Joo, mutta kelpaa. Mennään sille. Yes. SJK Haka. Tosiaan huomenna oma SP-stadionilla Seinäjoella kello 18.00 alkaen. Jos et ole Hakan fanimatkassa mukana, mikä järjestetään myös tuonne Seinäjoelle, niin sitten tuossa aiemmin mainittu Ruutu Plussa vaan seurantaan kello 18.00 alkaen. Ei muuta kuin hei, kannustetaan Haka huomenna voittoon ja sen jälkeen juhannuksen viattoon. Oikein mukavaa juhannusta kaikille. Myös sulle Mikki, se kiitos. Kiitos samoin edes. Kiitti. Vastustaja tekee muurin, Haka näyttää ken on suurin, siinä onkin miettimistä muille kerrakseen. Hei, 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 Haka pelaa eikä pelkää, antaa aina muille selkään, ottaa aina pinnat kotiin.